oon sellainen tyyppi, ketä tekee kaikkea, mitä ei oikeastaan saisi tehdä. He. I'm a bad girl. Mutta mä kadun sitä kuitenkin. Toi muuten sattuu aika paljon. Huomenna on sinun 18-vuotis syntymäpäiväsi. Ootko innoissasi? Joo, äiti, mä muistan kyllä. Mä menen nyt nukkumaan. Joo, niin varmaan. Ja nyt lapset, tää on yksi niistä jutuista, mitä sä todellakaan saisi tehdä, eli älä tee. Mitä voihan hattaramaa niin kusassa. Au. No niin, nyt se kristallikin meni hukkaan. Ja mun pitää löytää se. Ei vitsi, nyt mä alkoi väsyttää. Mä ehkä otan pikkutorkut. Onks toi ruumis? Missä mä oon? Täällä haisee pahalta. Sä oot vissiin hereillä, eli sä et ookaan kuollut. Mikä sun nimi on? Ja miten ihmeessä sä olit joutunut kadulle? Mä oon siinä tuntematon ihminen. Mun nimi on Riley. Ja mä olin kadulla, koska mulla ei ole kotia. Kuinka kauan sä oot ollut kadulla ja ootko sä kunnossa? Joo, ja mun nimi on Luka. Siellä, ei kuolla. Joudun kadulle vasta tänään ja mä oon tosi kunnossa, vaikka mä tipuin taivaalta ja nukahdin kadulle. Juu, sä voit kyllä jäädä tänne. Ja vaikka mä oon sulle ihan tuntematon, sä voit kertoa mulle mitä vaan. Pitäisköhän mun kertoa? En mä tiedä. Voiko sä häipyä? Hetkeksi. You know. Toki. Jostain syystä mulla menee 1 vuotta sanoa tää. Hehe. Otitko sä kristallin ja laitoitko sen portaaliin? Pitikö se kristalli ottaa? No, jos heillä on se kristalli, he voivat yhä kruunata hänet, senkin valkohiuksen idiootti. No lähdetään katsomaan, jos se kristalli on joutunut portaaliin. Mä en edelleen tunne tota tyyppiä, mutta mä kerron silti totuuden. Luka! Mä en oo ihminen niin kuin mun korvista näkyy ja mä hukkasin mun kristallin tänne jonkun random portaalin kautta, minkä mä löysin, koska mä pölleen mun kristallin. Wow! Mutta koska mä oon hyvä tyyppi, niin mä uskon sua. Voitko sä todistaa mitään, mitä sä äsken sanoit? Mä en keksi mitään. Hei! Kato mun korvia. Mitä? Wow! Joo, mä tiedän. Ne on upeat. Huhu. Luka? Luka? Hei, Luka! Wow! Mä oon niin hämmästynyt, mä voisin pussata sua. Mitä? Mut mä en pussaa sua, vaan niinku voisin pussata. Äijä, me ollaan tunnettu ehkä 5 minuuttia tai jotain. Mä shippaan teitä! Olitko sä tuolla koko tän ajan? Niinku ihan koko ajan? Joo, tietenkin mä stalkkasin teitä. Ja mä kuulin kaiken. Pitäisikö meidän soittaa poliisit? Joo, mä haen puhelimen.